Mitä yhteistä maitopurkilla ja Jonne Virtasella? No? Molemmat on hyllytetty. Tiesitkö, että merenpohjassa on paljon enemmän lentokoneita kuin taivaalla sukelluksen? Ojaniemi, onks sun mitään? On. Mulla on kolme hyvää ainakin. Tiedätkö tota, mistä ET on lyhennetty? No? Jaloista. Selvä. Otetaan vaihtoehto, se on tuossa valmiiksi vähän, niin päästään yhden. Tässä eteenpäin. Mä otan vielä yhden. Moro. Lähden vaan, tykittää. Paljon 4 x 6? No? Kerran viikossa. Jos sä tiisiin, niin hetkeksi mä keksin kans jotain. Mikä pingviini oli ennen kuin tapas Jeesuksen? No. Pingvesi. Pingvesi. Toi oli huono. Mikä Räikkösessä alkoi rassata jenniä? No? Kimeys.